Kesälomat on nyt lusittu, vaikka kesä ei varsinaisesti vielä ole ohi. Käydään katsoa, että mitä titanit on mieltä kesän markkinakäänteestä. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tervetuloa taas kvartaalin jälkeen Titanien taiston pariin. Täällä me neljä taas ihmetellään markkinoita ja sitä, että miten erilaisten sijoittajatyyppien salkut on tässä tämän kisan aikana edistyneet. Meillä on tässä YTD-tuotto näkyvillä Jukka Lepiköllä melkein 13%, Martinilla reipas 16% ja Oksaharjulla noin 21,5%. Oksaharju, sä johdat edelleen tämän vuoden tuotoissa. Viimeksi taisi olla sama homma, niin onko tässä nyt tullut jonkinnäköinen rotaatio tuolla osakkeiden tuotoissa vai minkä takia tämä sun salkku edelleen vetää näin hyvin? Tämä on jotenkin poikkeusvuosi, että nyt kun 5 vuotta Titaneja vedetään, niin kaikkina aiempina 4 mä oon ollut viimeisenä vuosituotoissa, että poikkeus vahvistaa säännön, mutta ehkä tärkein selittävä tekijä on se, että mulla on ollut IT-sektoria jenkkipörssistä jonkin verran, eli Tesla on tullut tänä vuonna merkittävästi ylöspäin. Toki mä ostin sitä ihan väärään aikaan, kun se lähti heti sitten alaspäin, mutta se on nyt elpynyt sieltä kuopasta aika hyvin, missä se kävi. Samoin Microsofti tekoälyhuumasta, niin vaikkei se puhdas tekoälyyhtiö olekaan, niin kuitenkin siitä hyötynyt merkittävästi. Toki sitten myös pankkisektori, Nordea hyötynyt korkojen noususta. Se on kylläkin näkynyt toistaiseksi enemmän Nordean tuloskehityksessä ja osinkokehityksessä kuin sitten kurssikehityksessä, eli markkina näkee pankkisektorissa riskejä, osin perusteltujakin riskejä, mutta se, että se on ehkä jäänyt vähän vajaaksi siitä, mitä itse ajattelin, kun korot nousivat. Muuten tässä on hyvin tyypillistä pohjoismaista salkkua. Kuten sanoin alkuun, niin kansainvälinen hajauttaminen jenkkeihin on ollut tämän vuoden tuottojen taustalla. Et Helsingin pörssihän on 10% tänä vuonna alaspäin, ja kuten sanoit, maa yli 20 ylöspäin, niin jos puhdas Suomi-salkku olisi, niin ei tässä juhlittaisi. Sitä mä just katsoin, että tässä on kumminkin melkein, itse asiassa onko 2/3 niin kuin Suomi-lappu, että siinä mielessähän toi on mennyt ihan hyvin, että Suomi-lappu kumminkin niin kuin painotussalkussa, mutta silti ihan ok tuotot. Mutta sitten Martin, sulla on 16% nyt, se on aika lailla ei nyt ehkä ihan samaa, mitä Jenkki-indeksit, kun sulla taisi olla jonkinnäköinen maailmanlaajuinen hajautus siinä sun maailma ETF:ssä, mutta haluatko sä kommentoida tätä sun suoritusta? No, markkinat menee ylös ja välillä ne tulee alas ja nyt mennään taas ylös, että ei tässä nyt oikeastaan sen kummallisempaa, että tuossa aika iso jenkkipaino tuollaisessa niin sanotussa rahastossa yleensä aina on, että ja niin kuin viime aikoina, niin sehän ei ole ollut huono asia, mutta että ei tuossa nyt oikeastaan sen kummallisempaa. No, on siellä näitä niin kuin tekoälystä hyötyviä yhtiöitä aika paljon isolla painolla, että sehän se teettää, jos on indeksisijoittaja, että menestyvien yritysten painorahastossa kasvaa ja näin ollen, niin sitten kun ne trendinomaisesti vuodesta toiseen sitten menestyy, niin ne sitten hilaa sitä indeksiä mukanaan, että sellainenkin huomio voidaan tuohon vielä heittää, mutta että eipä juuri kummallisempaa. Siellä on näköjään tuossa tekoälyn siivittämänä tuo Nvidia noussut aika näppärästi, että pitää koko ajan puskea lisää prosessointipoveria tuonne markkinoille, niin se näyttää olevan nyt suurin omistus tuossa rahastossa, mikä sulla tällä hetkellä on. Sitten Lepikkö. Sä tällä hetkellä pidät perää tämän vuoden tuottojen osalta, vaikka tämän koko kisan ajalta niin ihan magiat vajaa 300% onkin, mutta onko tänä vuonna ollut jotenkin treidaille hankala vuosi vai mistä tämä suhteellisen heikko suoritus johtuu? No joo, tänä vuonna voi sanoa, että olisi pitänyt olla vaan noissa jenkki-indekseissä mukana, että toki se on aina helppo tällä jälkikäteen sanoa, että missä olisi pitänyt olla. Että aikaisempina vuosina, vaikka viime vuonna, niin ei olisi kannattanut missään nimessä olla siellä indekseissä kiinni, että kuitenkin viime vuonna saatiin kairattua voittoa samalla, kun markkinat meni alaspäin, ja pelataan kuitenkin siinä mielessä noin niin kuin salkun kehityksen suhteen pitkää peliä, vaikka omat treiditkin yleensä on aika lyhyitä. Eli toi pitkä peli tuon salkun suhteen, niin kauan kuin ei tule yhtään tappiollista vuotta ja keskimäärin yli 20% vuodessa noustaan, niin sitten varmaan tulee ihan hyvä sitten pitkällä aikavälillä kuitenkin. Just näin. Sitten jos lähdetään tuloskauteen, meillähän on tässä nyt niin kuin kesän aikana taas tullut tuloksia, ja
sitten samaan aikaan, niin kuin tuossa toi Oksaharju mainitsikin, niin tuottoerot eri indeksien välillä, ne on revennyt aika lailla, että tässä nyt on kuvassa Jenkkien ja Suomen pörssin toi kurssikehitys, ja niin kuin kuvasta näkyy, niin Suomessa on mennyt verrattain aika heikosti Jenkkilään nähden, niin onko näissä tuloksissa ollut sitten jotenkin niin kuin näinkin iso ero, vai mistä tämä tämmöinen tuottoero oikeastaan johtuu? Osaatko Oksaharju kommentoida? No joo, on tuloksissakin ollut eroa, mutta ei ehkä ihan näin paljon kuin graafit antaa ymmärtää. Pääasiassa Yhdysvalloissa on nämä tekoälystä hyötyvät yhtiöt. Jos Yhdysvalloissakin puhdistettaisiin muutama kärkiyhtiö pois indeksin tuotoista tai koko globaalista indeksistä, niin ei näyttäisi lainkaan näin hyvältä. Ehkä kuitenkin suomalaisen sijoittajan näkökulmasta niin on perusteltua tuoda esiin se, että moni suuryhtiö on samaan aikaan tällä hetkellä, ei voi sanoa, että vaikeuksissa, mutta niin kuin vaikeammassa taloussuhdanteessa, hidastuvassa kasvussa, taantuvassa tuloskehityksessä. Eli me nähtiin kakkoskvartaalin aikana huhti-toukokuussa kaikki Helsingin pörssin 3 suurta metsäyhtiötä, Metsä Board, Stora Enso, UPM, antoivat melkein peräkkäin negatiivisen tulosvaroituksen. Markkinat on huolestuneita Nesteen kannattavuuden osalta, Neste on tullut aika paljon alaspäin. Vaikka Nordea on parantanut tulosta, ylipäätään tämmöinen Jenkkien valtionvelkakeskustelu, velkakattokeskustelu, yleismaailmallinen pankkikriisikeskustelu, niin se on arvostuskertoimia nakertanut ja Nokiakin antoi sitten negatiivisen tulosvaroituksen. Eli jos miettii näitä mainittuja yhtiöitä, niin nämä edustavat työlukuna 40-45% koko Helsingin pörssin markkina-arvosta, niin näiden yhtäaikaiset vaikeudet, niin kyllä ne näkyy indeksissä. Onko sä Lepikkö Jenkkilän markkinoita sen verran tutkinut? Osaatko sieltä niistä tuloksista sanoa, että onko siellä ollut jotain semmoista selkeää polarisaatiota vai onko siellä tullut ihan tasaisen tappavaa tulosta vai kuinka? No tosiaankin tuloskehityksen suhteen ollaan niin kuin tuloskuopassa. Et jos verrataan sinne vuoden takaiseen tulokseen, niin kuin yleensä aina yrityksien tuloksista puhuttaessa verrataan, niin nyt meillä tältä kvartaalilta, kakkoskvartaalilta on isoin tulospudotus, mitä me ollaan nähty. Mutta sitten taas jos tarkastellaan toisella tavalla, eli kvartaalista toiseen muuttuvaa tulosta, niin itse asiassa tämä on jo toinen peräkkäinen kvartaali, kun tulokset nousee taas jälleen. Eli periaatteessa tuloskuoppa, mikä nähtiin tuossa, niin kesti tuommoinen 4 kvartaalia laskevia tuloksia, ja nyt ollaan jo toista kvartaalia nousevia tuloksia raportoimassa, että siinä mielessä se vuoden taakse vertailu aina saattaa antaa väärän kuvan siitä, että missä kohtaa sitä tulostaantumaa mennään, että nyt ollaan ehkä ennemminkin tulossa ja pois sieltä tulostaantumassa, vaikka ne vuoden taakse vertailuluvut onkin kaikista heikoimpia, eli taitaa olla tulokset laskenut noin 7% sieltä vuoden takaa. Et siinä mielessä yrityksen tulokset kuitenkin yllätti positiivisesti ne odotukset, mitä analyytikoiden konsensus oli noihin kvartaalin tuloksiin ladannut, että siinä mielessä vaikuttaa ihan okolta ja tästä eteenpäin ennustetaan jälleen, että tulokset kääntyy sinne kasvu-uralle, eli mahdollisesti se tulostaantuma oli ja meni ja tästä lähdetäänkin taas uuteen nousuun. Tähän lisäisin Lepikön puheenvuoroon sen, että nimenomaan markkina katsoo tulevaisuuteen 2-3 kvartaalia vähintään eteenpäin, eli se, että me nyt nähdään tulostaantumaa tai tulosten nollakehitystä, ei tarkoita sitä, etteikö kurssikäyrät voisi kääntyä jo nyt ylöspäin. Et markkina pyrkii ennakoimaan sekä tuloksen laskun että tuloksen käänteen nousuun. Siinä vaiheessa, kun me voidaan todeta, että Helsingissäkin tulospotti on kääntynyt taas merkittävään nousuun, niin tuskinpa kurssit enää silloin pohjallaan. Mites Martin, kun sä oot yleensä edustanut niin kuin karhunäkemystä tässä sarjassa, niin näetkö sä, että tässä olisi vielä taantuman riski, ehkä Suomessa enemmän, kun täällä ehkä niin kuin näkee enemmän, että talous sakkaa ja rakennuspuoli ei oikein vedä ja muuta, niin näetkö sä, että Jenkeissä voisi vieläkin edelleen jonkinnäköistä taantumaa tulla, vaikka tulokset olisi pikkuhiljaa lähdössä ja nousua, että onko tämä vaan tämmöinen kuollenkissan pomppu vai mistä on kyse? No siis riski taantumasta on ehdottomasti olemassa, että nythän markkinat on mun käsityksen mukaan hyvin jakomielisiä tai kaksi jakautuneita, että on yhä vahvemmin 2 leiriä, joista toinen on sitä mieltä, että nyt mennään ja noustaan taas 200% ja toiset on sitä mieltä, että nyt ehkä sitten se kupla puhkeaa. Aina yritän muistuttaa, niin kukaanhan ei koskaan tiedä, milloin mikäkin kupla puhkeaa ja itse olen ollut sitä mieltä, että tämä kupla on ollut aikamoinen ja on ollut aika pitkään ja jossain vaiheessa se kupla puhkeaa, mutta milloin se on, niin sitä en ole itse koskaan väittänyt tietäväni ja siinä voi mennä viikko, 5 vuotta,
50 vuotta, no ei nyt ehkä kuitenkaan, mutta siis kuitenkin aika pitkä aika. Markkinoilta nyt kun katsoo dataa, niin ikään kuin antaa tukensa molemmille näkymyksille, eli sille, että markkinat lähtee nyt tästä kääntymään ja sitten toisaalta, että nyt tämä tulee tonttiin. Ja Lepikö-Jukolla on paljon tällaista dataa tässä, joka on sitä positiivista ja mikä siinä, se voi olla, että se on se, joka vetää tästä pisimmän korren. Mä oon seurannut kuluttajaa täällä Suomessa ja Jenkkilässä ja Yhdysvalloissa, niin tosiaan kuluttajien luottokorttikäytön määrä on nyt uusissa niin kuin huippulukemissa, eli koronan jäljiltä, kun säästettiin rahaa, niin se luottokortin käyttö hiipui periaatteessa vuoden puolitoista, kunnes se lähti taas nousemaan, ja nyt ollaan siis ihan niin kuin merkittävässä uusissa ennätyksissä samaan aikaan, kun luottokorttikorko on noussut 3/3 kuluvan tai viimeisen vuoden aikana. Tämä on niin kuin yksi juttu, eli joka siis tavallaan näyttää siltä, että lähtee siis ihan konkreettisella tavalla kuristaa siis kuluttajien, yhdysvaltalaisten kuluttajien niin kuin, mahdollisuutta käyttää fyrkkaa. Eli sitten löytyy myöskin niin kuin ensimmäisiä merkkejä siitä, että myynti ei oikein vedä. Yhdysvalloissa on tällainen Redbook Same Store Retail Sales Indexi, joka on tulossa alas, eli siinä verrataan noin 9000 kaupan myyntitilastoja, siis sellaisia kauppojen tilastoja, jotka on ollut olemassa vuoden päivät vähintään, ja katsotaan niin kuin siis samojen kauppojen niin kuin myyntitilastoja, ja tällainen indeksi on tulossa alas. Ja sitten toinen merkki on sitten taas se, että katsotaan sitä, että miten nämä asuntojen myyntiajat on lähtenyt nousuun. Nyt ollaan taas nousutrendissä, ja näyttää siltä, että kämpät ei oikein mene kaupaksi, ja yhtä lailla niin myöskin tämän vuoden aikana niin yhdysvaltalaiset konkurssit on lähtenyt nousemaan, ja selkeä enemmistö, jos katsotaan toimialoja, niin suurin osa näistä konkursseista on niin kuin, kuluttajatuotteissa, eli sellaisissa tuotteissa, jotka on kivoja olla, mutta jotka ei ole välttämättömiä, eli niin sanottu consumer discretionary, ja näin. Mutta niin kuin sanoin, niin löytyy yhtä lailla myöskin niin kuin hyvää dataa, joka puoltaa sitä, että vaara on ehkä ohi ja mennään valoisampaan päin, eli nyt on poikkeuksellisen, sanoisinko, niin kuin hankala tilanne lukea markkinoita. Ja itse asiassa mä komppaan Marttinia tässä, ja oikea sana on nimenomaan toi kaksijakoisuus siinä datassa. Eli mekin tehtiin tuossa kesällä tuommoinen kesäpäivitys Traders Clubissa, ja siinä nostin esiin kanssa näitä muutamia asioita, joista tulee näitä negatiivisempia signaaleita, ja itse sanoin, että taantuman todennäköisyys mun mielestä on noussut noin 30%, ja se luultavasti ajoittu sitten se taantuman alkuvuoden 2024 puolelle kuitenkin. Eli nimenomaan se, että nyt kun ollaan historiallisen nopeasti hilattu korot ylöspäin, se yleensä tulee niin kuin selvällä viiveellä vasta se vaikutus. Että jos vaikka menee tuonne vuoteen 2007 katsomaan, niin ennen kuin osakemarkkinat lähti laskuun, niin korot oli ollut siinä 5% vuoden. Ja sen jälkeen niin kuin se heikkous vasta lähti leviämään sinne talouden puolelle. Toki siinä oli se asuntokriisi, mikä puski päälle samaan aikaan, mutta ylipäätänsä, jos historiaa muutenkin tarkastelee, niin se korkojen vaikutus ei ole kovin nopea tai äkillinen, vaan se tulee niinkin pitkällä viiveellä, että voi alkaa jo näyttää siltä, että tästä niin kuin selvittiin ilman minkäänlaista hidastumista, mutta se tuleekin vasta sitten puskista vähän kun ollaan oltu jo siinä korkeampien korkojen maailmassa pidempään, ja sen takia pidän niin kuin riskinä sitä, että vuonna 2024 mennään kuitenkin ehkä jonkunlaiseen taantumaan tämän niin kuin nopeiden korkoliikkeiden seurauksena, jotka vasta sitten siinä vaiheessa alkaa iskemään sinne talouden puolelle. Ja tuossa oli hyviä esimerkkejä Martinilla kanssa noista datapisteistä, missä sitä heikkoutta on nähnyt ja missä sitä voi odottaa. Jos miettii, että keskimääräinen luottokorttikorko on noussut yli 20%, ja kuten Martin mainitsi, niin sitä on ennätysmäärä tällä hetkellä taloudessa, niin se väistämättäkin jollain tavalla vaikuttaa kuluttajan kuitenkin. Vaikka on sitten positiivisia datapisteitä, kuten esimerkiksi nyt ensimmäistä kertaa
1,5 vuoteen reaalipalkat on kääntynyt jälleen positiivisen puolelle, kun inflaatio on hellittänyt ja palkat kuitenkin nousee vielä hieman keskimääräistä nopeampaa tahtia, jolloin se kuluttajien ostovoima sitä kautta taas paranee. Eli pitää taas miettiä, että mikä näiden nettovaikutus on, kun meillä on toisaalta niin kuin positiivista, mutta toisaalta negatiivista dataa ja kaksijakoisuus on niin kuin se ongelma tällä hetkellä tuon makrotalouden sekä sitten osakemarkkinan lukemiseen ja siitä johdettujen päätöksien tekemiseen. Tähän voisi vielä ehkä lisätä just se, mikä jäi tuon pitkän puheenvuoron aikana sanomatta, niin sitten taas niin jos mennään niin suomalaiseen tilanteeseen, joka tuo tämän tilanteen vähän niin enemmän niin lähemmäs kotia, niin siellähän niin nähdään just, että nämä asuntolainojen korot, niin nehän on niin kuin, niissähän menee aina se vuosi ennen kuin ne korjaantuu heijastamaan uutta tilannetta. Ja se on niin kuin yksi asia, mikä selkeästikin on alkanut haastaa kotitalouksia Suomessa. Yle teki just tällaisen kyselytutkimuksen suomalaisten rahankäytöstä, ja 3/3 asuntovelallisista niin miettii jo siis sitä, että mistä saa halvempaa safkaa ja näin, ja ne velkaongelmat tavallaan on se viimeinen asia, mistä sitten feilataan niin sanotusti. Ja sen lisäksi niin on hyvä, kun puhutaan tästä inflaatiosta, niin on hyvä muistaa se, että vaikka inflaatio laskee, niin se ei tarkoita, että hinnat laskee, vaan se tarkoittaa sitä, että hinnat nousee vähän hitaammin. Ja totta kai se suunta kertoo jotain, että se niin kuin yltiöpaine siitä niin kuin korkeasta inflaatioluvusta, niin se on ehkä hellittänyt. Mutta yhtä lailla, niin jos on keskimäärin ollut 5% inflaatio päällä 2 vuotta, niin se tarkoittaa sitä, että niin kuin ostovoimaan ainakin toistaiseksi, kunnes inflaatio muuttuu deflaatioksi, eli negatiiviseksi inflaatioksi, niin ostovoima on hintojen seurauksesta madaltunut 10% noin karkeasti laskettuna. Tosiaan, vasta sitten, kun meillä on negatiivinen inflaatio, eli deflaatio, niin sitten niin kuin tavallaan hinnat alenee, mutta niin kuin julkisessa keskustelussa ihan Bloombergin toimittajan myöten, niin huomaa sen, että se henkinen mielentila on siinä, että nyt kun inflaatio laskee, niin periaatteessa hinnat tulee alas, mutta niinhän se ei ole. Ja näin ollen, niin tuolla on niin kuin taustalla se eletty inflaation todellinen, se on syönyt sitä ostovoimaa, ja nyt sitten tulee niin kuin erinäisten lainakorkojen vaikutukset viiveellä ihmisten arkeen. Ja tämä on totta kai ongelma monelle. Mä voisin vielä lopullisesti sotkea pakan tästä Yhdysvallat vastaan Suomi tarkastelussa, nimittäin yksi datapiste, josta ei vielä kunnolla ole puhuttu, on tämä arvostuskertoimien ero. Jos katsotaan tässäkin kuvassa Yhdysvaltain indeksin kurssi käydään, niin on selvää, että tulokset ei ole viime kuukausina näin paljon kasvaneet, vaan multipeli arvostuskerroin on noussut. PE-luku nyt suuruusluokkana 20 Yhdysvalloissa. No sitten taas kolikon toisella puolella on riskitön korkotaso tai keskuspankin ohjauskorkotaso lähes 5%. Jos 20 PE:stä ottaa käänteisluvun 1 jaettuna 20, niin päädyt 5%. Kun pörssiyhtiöt tekee 5% tulostuottoa ja riskitön korkotaso on työlukuna 5%, niin markkinahan ei näe mitään kovin kummoista tulostaantumaa tai yleistä taantumaa lähitulevaisuuteen, vaan pikemminkin jenkkiosakkeet tai indeksi hinnoitellaan tulosten kasvun kautta, että tulokset kasvaisi tästä eteenpäin loppuvuoden, ensi vuoden, 25 vuoden. Taas Helsingin pörssissä, jos edelleen niin konsensus PE-ennusteita, ollaan jo pudottu lähelle 15. Samoin käänteisluku tulostuotto pyöristettynä 7%. Täällä korkotaso on noin 4%. Täällä ei hinnoitella tulosten kasvua, vaan pikemminkin pitkäkestoista matalaa kasvua tai jopa ehkä lievää tulosten laskua vielä lähiaikoina. Tässä, missä on puhuttu, että on kaksijakoinen, niin todella on kaksijakoinen. Euroopassa ei voi sijoittaa mihin vaan yhtiöön olettaen, että PE on riittävän halpa ja se kuitenkin lähtee tulos joskus kasvamaan, koska tässä on monia rakenteellisia tekijöitä aina kuluttajien ostovoimasta lähtien, jossa yhtiöiden tulostaso ei pitkään aikaan palaa sinne pandemiavuosien tulostasoon. Ja taas käänteisesti Jenkeissä, niin se, että indeksiä tarkastellen, niin tuloskasvua hinnoitellaan, mutta mihin tahansa jenkkifirmaan sijoittamalla siihen tuloskasvuun ei pääse kiinni, vaan sekin on äärimmäisen polarisoitunut niihin parhaisiin
parhaisiin tekoälyfirmoihin, muiden toimialojen parhaisiin firmoihin, mutta se keskiverto jenkkifirma, niin ei se tässä makrotilanteessa niin kovin hyvin kasva ja kannata. Tähän vielä, jos saa lisätä, niin tämän lisäksi geopoliittisessa tilanteessa niin on kaksi aikapommia päällä yhtä aikaa. Yksi on Yhdysvaltojen velkaantuminen, oliko se nyt työlukuna näin, että kesti viimeisen 4 vuoden aikana ollaan tuplattu sitä velkaa, mitä Jenkkilässä oli vuonna 2019, eli se mikä on kestänyt niin kuin lähes 200 vuotta saada aikaiseksi sitä velkaisuutta, niin se tuplattiin 4 vuodessa, eli siis se velkautumisaste Yhdysvalloissa on aivan niin kuin pysäyttävä. Ja sitten samalla niin länsimaat lähtee Kiinasta, ja Kiinassa on taantuman merkkejä ollut jo jonkun aikaa, ja Xi Jinping yrittää niin kuin kaikin keinoin keskusohjaisesti saada aikaiseksi pehmeän laskun, mutta siis vuoden takaisesta niin kaikki suorat investoinnit Kiinaan on loppunut kuin seinään, ja länsimaalaiset yritykset siirtää tuotantoa takaisin pois Kiinasta sun muuta, ja siellä oli jo ennestäänkin niin kuin taantuman riskit olemassa, siis Kiinassa, ja ei vähiten niin kuin kiinteistömarkkinoilla, eli tässä on tällainen niin kuin geopoliittinen tilanne päällä, jolla on mitä suuremmat vaikutukset myöskin maailmantalouteen keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä. Ja yleensä, jos on jonkunnäköinen kuplaantuminen tapahtunut markkinoilla, niin se tarvitsee aina jonkun sytykkeen, että se lähtee niin kuin purkaantumaan. Ja nykyään nyt näyttää siltä, että Kiina mahdollisesti on astumassa, tai siis tämä niin sanottu Kiina-riski on taas niin kuin nostamassa päätään, että saa nähdä, miten tässä käy. Esimerkiksi suomalaiset metsäyhtiöt on ottanut aika paljon takkiin tässä viimeisen puolen vuoden aikana, tai niin kuin tulosvaroituksiahan on jaettu oikealle ja vasemmalle, niin kuin, joka liittyy hyvin paljon just siihen, että Kiina ei vedä. Ja se voi olla, että se on se, joka puhkaisee tämän jutun, tai sitten joku uusi bankrun jossain Jenkkilässä tai jotain muuta, mutta että nähtäväksi jää. Elämme mielenkiintoisia aikoja. Joo, tosiaan toi, mitä Martin sanoi tuosta Jenkkien budjettialijäämästä, niin se on aika niin kuin huomionarvoinen pointti, mistä on aika vähän puhuttu, että nyt vaikka mennään kuitenkin taloudellisesti periaatteessa ihan ok-tilanteessa Jenkeissä, missä ei olla oltu viime vuonna eikä tänä vuonnakaan mennä taantumaan, niin silti toi budjettialijäämä on ihan tälleen niin kuin kriisitasolla käytännössä, eli lähentelee 10% tuosta bruttokansantuotteesta, mikä tarkoittaa sitä, että tehdään niin kuin hyvin vahvaa fiskaalielvytystä siellä. Ja yksi tähän niin kuin liittyvä on tuo Inflation Reduction Act, millä ei siis mitään tekemistä inflaation tiputtamisen kanssa ole, mutta tämmöinen iso fiskaalielvytysohjelma, mikä hyväksyttiin silloin vuonna 2022 alkupuolella, ja se on jaettu monelle vuodelle, ja se on käynnissä. Ja tästä aika vähän puhutaan, kun yleinen ehkä niin kuin narratiivi on se, että tällä hetkellä kiristetään kovaa. Jenkeissähän on kuitenkin niin kuin valtioelvytys kuitenkin tällä hetkellä hyvinkin voimakasta noin niin kuin historiallisiin keskiarvoihin verrattuna. Ja tässä on mun mielestä tärkeää huomata, ei pelkästään Yhdysvaltoja koskien, vaan myös Eurooppaa, Suomeakin koskien, että taustalla on pandemian vuodet 2021, 2022, jolloin sitten lähdettiin elvyttämään pandemiasyistä, ja sitten kun sitä elvytystä seurasi massiivinen inflaatio, niin sillä on sitten pyritty kansalaisia tukemaan erilaisilla tavoilla, niin kuin Lepikko sanoi, ei suoraan niin kuin inflaatiota taklatakseen, mutta kuitenkin kansalaisten oloa helpottaakseen, niin ehkä se suurin kysymys on se, että miten ikään kuin pandemian aikana tilapäisiksi tai kertaluonteisiksi kuvitellut valtion elvytystoimet saadaan sitten jäämään tilapäisiksi, että nyt näyttää siltä näistä vajeista, mitkä nähdään kautta länsimain oikeastaan, niin että valtaosa tai suuri osa ainakin niistä pandemiaelvytyksistä on jäämässä poliittisista paineista ikään kuin pysyvämmiksi kuluiksi, koska kansalaisilla ei ole nousseiden korkojen ja kohonneen inflaation vuoksi sitä elintasoa, mikä heillä on aiemmin ollut.
No nyt kun on tämä tämänhetkinen tilanne, tai oikeastaan kesän tilanne on nyt puitu halkipoikki pinoon ja suut puhuttu puhtaaksi, niin mitäs nyt sitten tämä loppuvuosi? Mitä te odotatte ja mitä te itse niin kuin seuraatte markkinoilla nyt tässä seuraavat kuukaudet? Haluatko Lepikkö aloittaa? Joo, tosiaankin tällä hetkellä mennään tätä kausivaihtelun kannalta heikointa aikaa pörsseissä, eli elo-syys-lokakuu on yleensä se 3 kuukauden periodi, mikä on heikoin ja milloin nähdään näitä korjausliikkeitä. Et nyt tämän supervahvan alkuvuoden jälkeen on niin kuin ihan syytäkin odottaa, että se suunta ei jatku pelkästään ylöspäin, ja nyt ollaan viimeistä pari viikkoa oltu tämmöisessä pienessä korjausliikkeessä, ja uskon, että tässä voi olla vähän tämmöistä niin kuin sivuttaisliikettä seuraavien kuukausien aikana, mutta niin kuin lähtökohtaisesti odotan kuitenkin, että vielä vuoden loppuun mennessä noustaan uusiin tämän vuoden huippuihin, eli käytännössä tämä korjausliike, mikä nyt on käynnissä, niin on ennemminkin ostopaikka, ja nautitaan tästä noususta vielä hetken aikaa, ja siitä aletaan miettimään sitä, että osuuko se taantuma oikeasti vuodelle 2024, jolloin sitä aletaan ehkä hinnoittelemaan tuossa viimeistään vuodenvaihteessa. Entäs Oksaharju, mihin osakepoimijan kannattaisi suunnata katseensa? No osakepoimijan kannattaa aina katsoa liiketoimintoja vähintään 5 vuoden tähtäimellä, eikä miettiä loppuvuoden tai ensi vuoden makronäkymiä, mutta kuitenkin jos mietimme makronäkymiä lyhyelle aikajänteelle, niin vaakakupissa on 2 asiaa. Yksi on se, että mihin inflaatio ja korkotaso kehittyvät, ja toinen on se, että johtaako tämä viime aikoina kohonnut korkotaso ja inflaatio taantumaan tämän vuoden lopusta ja ensi vuonna. Ja mä itse näen, että näistä vaakakupeista niin enemmän painoa annan sille, että jatkaako inflaatio laantumistaan, pystyykö pankkiväki loppuvuoden aikana alkaa visioimaan ensi vuodelle koron laskuja, koska mä näen, että osakemarkkinakehitykselle laajassa katsannossa se, että korkotaso lähtisi laskemaan, on merkittävämpää kuin se, että tuleeko talouteen lyhytaikainen lievä taantuma. Ja jos tuleekin lyhytaikainen lievä taantuma ja meillä on kuitenkin inflaatio palannut jo sinne keskuspankin tavoitetasolle tai sen alle, niin siihen taantumaan sitten voidaan elvyttää korkoja laskemalla, mikä sitten lähtisi tukemaan markkinoita. Kun taas tässä viimeisen 18 kuukauden aikana nähdyssä tuloslaskussa ja pörssilaskussa, niin silloin kun tulokset on kehittynyt heikosti, pörssi on kehittynyt heikosti, niin keskuspankki ei ole laskenut korkoja, vaan pikemminkin nostanut suorastaan ennätysnopeasti. Niin mä en ole siitä talouden taantumahommasta läheskään niin huolissani, kunhan se tapahtuu vaan maailmassa, missä inflaatio on jatkanut rauhoittumistaan. Et kyllä mä olen varovaisen optimistinen, mutta varmasti käänteitä tulee riittämään nyt syksynkin aikana, ja tämä on enemmän arvaus kuin mikään muu tässä vaiheessa. No mites Martin, onko sulla edelleen jonkinnäköinen karhuskenaario mielessä, vai onko tilanne taas se, että kustannustehokkaan indeksisäästä ei kannata hötkyllä edelleenkään? No kustannustehokkaan indeksisäästäjien ei kannata hötkyillä, sanoin mä mitä vaan, että kaikkihan me vaan arvataan, ja tämä on ihan hyvä ottaa tähän mun puheenvuoron keulille, että mitä ikinä me tässä viisastellaan, niin pitkäjänteisen säästäjien ei kannata siitä välittää, vaan jatkaa valitulla polullaan. Mä oon edelleen omalta osaltani kiinni siinä huomiossa, että tässä oli niin kuin suunnilleen 15 vuoden niin kuin määrällinen elvytys päällä, ja se loppui tässä vähän aikaa sitten, 1,5 vuotta sitten, ja keskuspankit alkoi tiukentamaan siis, ja niin kuin tavallaan imemään rahaa pois markkinoilta, ja mun mielestä se niin kuin on täällä taustalla, ja se on niin kuin muuttanut tätä markkinan niin kuin mielialaa, vaikka se ei niin kuin joka päivä niin kuin näykään, että se on niin kuin tavallaan muuttanut sen, se on tällainen markkinoiden epäjatkuvuuskohta, se 1,5 vuoden takainen siirtyminen elvytyksestä tiukentamiseen. Ja nyt mulla niin kuin mun mielestä keskiössä on kuluttajat, että miten nämä kuluttajat nyt pärjää. Niin kuin Lepikkö sanoi tuossa, niin nämä koronnostot ja muut, niin ne tulee niin kuin viipeellä. Se on vähän niin kuin tankkeri, että se ei oikeasti käänny niin kuin ihan hetkessä, että siinä menee niin kuin vuosi tai 2 ennen kuin suunta muuttuu. Ja niin kuin sanottu, niin kuluttajien ostovoima on nyt vähän niin kuin katkolla ja erinäisistä syistä, ja täällä ja Jenkkilässä, ja niin mistä se sitten lähtee potentiaalisesti purkautumaan tämä tilanne, niin se voi olla niin kuin asuntomarkkinoilta taas. Siellähän on asuntolainakuplaa taas synnytetty sinne Jenkkilään, ja se voi olla sellainen asia, joka niin kuin laittaa tämän niin kuin vyörivän kiven liikenteeseen, tai sitten joku tällainen geopoliittinen kipinä, missä niin kuin toisessa vaakakupissa on
vapaan maailman Yhdysvallat ja heidän niin kuin aivan järjetön velkaantumisaste ja niin kuin palatakseni siihen, mitä ollaan puhuttu aikaisemmin, niin siis ihan kysymys siitä, että luottaako markkinat enää Yhdysvaltojen valtion lainapapereihin, jos kriisi iskee. Koronakriisin aikana puhuttiin tällaisesta ensimmäisestä merkistä siitä, että se ei välttämättä ole niin, ja nyt jos koskaan, niin se argumentti on silloin vielä vahvemmat perustelut, kun tämä velkaisuusaste on räjähtänyt sen 2 vuoden aikana entisestään. Ja sitten toisessa vaakakupissa on Kiina. Ja jos Kiinan talous sakkaa, niin tämä on niin kuin, me ollaan niin keskenään vielä kytköksissä toisiimme, että se sitten saa kyllä vaikutuksia aikaiseksi vähän joka puolella. Ja sitten viimeisenä tietenkin tämä sekopää Putin ja mitä hän keksii seuraavaksi, mutta näin mä sumeeraisin. Näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin, eikö vaan? Onko kellään mitään heittää enää loppuun? No mä voisin sanoa jotain positiivista. Okei, kiva. Se on positiivisena noutteena, niin mun mielestä niin on ihan selkeää, että tekoäly on aika mieletön juttu. Se ei ole kaikki, niin kuin tee kaikkea autoaksi, mutta kyllä se niin on, että talouskasvu, kun pohjautuu tuottavuuden kasvuun, niin tekoäly tulee siirtämään ihmiskunnan tuottavuuden niin kuin nextille levelille. Tämä on todennäköisesti isompi juttu kuin internet ja lentokone yhteensä, tai transistorista nyt puhumattakaan. Että ei se joka paikassa tee ihmeitä, mutta monessa paikassa se tekee ja se ei tule yliöön myöskään, vaan se ihmiskunnan täytyy oppia käyttämään sitä laajasti, että siitä olisi hyötyä. Että se ja sitten yksi Sinead Griffin tutkija niin on selvittänyt teoriankin sille, että miten suprajohteinen levitaatio voisi olla mahdollista niin sanotusti huoneen lämmössä, eikä niin kuin absoluuttisen nollapisteen hujakoilla. Ja jos tämä tosiaan toteutuu, että siis oikeita materiaaleja käyttämällä pystyt levitoimaan toisen kappaleen päällä, niin se kaikesta päätellen niin johtaa siihen, että autojen akut voidaan pienentää minimiin ja sähköautojen akut voidaan pienentää minimiin ja rangea saadaan niin kuin tuhansia kilometrejä ja luotijunia, jotka menee vakuumituubissa, niin niitä voidaan alkaa rakentaa nykin ja losin välillä, jolloin se matkustusaika on 20 minuuttia, kun sellainen luotijuna menee sitten jo 14 000 mailia per tunti, että silloin myöskin ihmiskunta ottaa aikamoisen loikan. Ja jos nämä 2 asiaa niin kun, tosiaankin toteutuu suunnilleen samaan aikaan, niin elämä todella mielenkiintoisia aikoja ihmiskunnassa tällä hetkellä. Näihin futuristisiin ja positiivisiin sanoihin ja tunnelmiin. Nyt mä en anna enää kenenkään muun puhua, eli muista pistää kanavaa tilaukseen. Nyt meillä on tässä muutenkin Nordnetin sisältösyksy tärähtänyt käyntiin. Muista katsoa Traders Clubia, Rahapodia ja Oksaharjun osavuosikatsausta ja Titaneitahan tulee kanssa tässä niin kuin aina tuloskauden tietämillä. Niin jatketaan syksyä tässä ja katsellaan ensi kerralla. Morjens! Moi! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.